Tervetuloa Kuurtanehelle, meidän taloon museolle. Kuurtane-seura perustettiin 1946 justiin sitä varten, että saataisiin pitäjähän museo. Tupa on Keski-Hynnilän tupa Mäyrystä, joka oli silloin 57 jo kuriittuna, mutta saatiin kokohon tänne ja 1774 tehty. Mutta nyt on sitten talomuseona ja 1800-luvun ilme saatu niin hyvästi, jotta kelapas Härmä-elokuvan tekijöillekin mahtitaloksi. Tämä harmaa hirsitalo, niin se on varmasti Etelä-Pohjanmaan vanhimpia rakennuksia. Se on 1570 tällainen savutupa. Tämä takkarustinki, niin tämä on sanotaan mustapäänkaakelia, tällaista liuskekiviä. Kaapit on kyllä tosi komeita ja taidokkaasti tehtyjä. Ja nämä tuolit, ne on kaikki erilaisia, ettei kahta samanlaista ole. Ylisänkyrati on ovensuus ja täällä perässä. Tässä on vyyrinpuut, jotka on vanhin tämän museon esine, jona on vuosiluku 1637. Kuurtanelaisen taiteilijan Iivari Honkolan nurkka. Peräkamari. Talo on hieno huone yleensä ja täällä ruokittiin pappi ja lukkari, kun kinkerit oli talossa tai muuta juhlaa. Tässä on Kuurtanelaisen taitajan Saarimaan tekemä harmoni. Tämä on ollut kiertokouluopettajan käytös ja kuljetettu aina hevosella seuraavaan paikkaan, minne kiertokoulua on pidetty.